Sauna. Saunahan on oikein hieno paikka käydä, eli vaikka rentoutua sitten väsyneen viikon jälkeen tai väsyneen rankan työpäivän jälkeen tai minkä tahansa päivän jälkeen, niin se on hieno paikka rentoutua ja suomalaisethan tykkää paljon viettää saunassa aikaa, joten varmasti kaikille on rakas paikka tämä sauna. Ensimmäinen vastaushan oli tosiaan jalka, mikä oli aivan oikein, toisena laiva, ja suomalaisethan tykkää paljon laivalla myös käydä. Oli se sitten Ruotsin laiva tai Viron laiva tai mikä tahansa, vaikka sitten Karibian risteilyn laiva, niin kaikkihan tykkää laivalla vierailla. Elikkä sitten kun tiedät kysymyksen tähän ruudussa, anteeksi, kun tiedät vastauksen tähän ruudussa olevaan kysymykseen, eli suomalainen perusmuodossa oleva sana, jossa toinen kirjain on A ja myöskin viimeinen kirjain on A, niin soita numeroon 06000 2000. Mainiosta on lähtenyt tämä peli käyntiin, eli oikeita vastauksia on tullut 3 kappaletta 3:sta, eli hienosti on tiedetty vastauksia siellä. Ja äsken lähti tuli myös palkintoa, eli Saga Formula Veitset lähti sitten Seijalle sinne käyttöön. Onneksi olkoon vielä Seija. Tiistai aamupäivää vielä elellään. Mitäs teette siellä kotona? Oletteko lomalla tai viettelettekö vapaa päivää tai mitäs muuta siellä teette? Tosiaan tänään on Sointu-nimisen henkilön nimipäivä. Jos Sointu tätä ohjelmaa katsoo, niin oikein hyvää nimipäivää minunkin puolesta sinne kotikatsomoon Soinnuille. Eli erilaisia voittoja meillä on täällä hyvin paljon. Ja nyt siellä on meillä arvan ostanut henkilö. Heipä hei, kuka siellä? Noora. Moi. Kerrotko minulle oikean vastauksen? Maksa. Katotaas. Eli aivan oikein. Maksa. Yes, eli aivan oikea vastaus. Ja nyt mennään sitten kysymään, että onko sinun arvollasi voittoa. Eli 1 ja 24 väliltä, kerrotko minulle numeron? 11. Katsotaas. Ei valitettavasti tällä kertaa voittoa, mutta kiitoksia kuitenkin soitosta, ja laitetaan vähän paksummalle nämä kirjaimet, niin näkyy sitten paremmin teille sinne kotikatsomon puolelle. Eli maksa! Noniin. Nyt on vähän paksummalla sitten, nyt näkyy. Eli nyt vaikeutuu koko ajan, kierros kierrokselta tulee hankalammaksi tämä tehtävä, eli perusmuodossa oleva suomalainen sana, jonka toinen kirjain on A-kirjain, näkyy tässä punaisella, ja myöskin viimeinen kirjain on A-kirjain. Eli tosiaan samoja kirjaimia ei pystyriveillä saa olla, eli nämä kirjaimet, mitä tässä tähän asti on pystyriveillä, niin ne on eliminoitu seuraavaan vastaukseen sitten. Eli täällä on nyt vastauksia tullut jalka, laiva, sauna ja maksaa. Eli 4 kappaletta oikeita vastauksia, eli oikein hyviä pelaajia minulla tänään on täällä ollut. Ja kirjaimet J, L, S ja M on poissuljettu ja sitten ensimmäiseltä pystyriviltä ja L, I, U ja K tuolta kolmannelta ja K, V, N ja S on sitten eliminoitu tuolta 4:nneltä riviltä. Kuka tietää vastauksen kysymykseen? Perusmuodossa oleva suomalainen sana, sanakirjasta löytyvä sana, ei saa olla taivutusmuodossa tai missään muussakaan muodossa. Eli ei etsitä mitään merkkiä, vaatemerkkiä tai urheilumerkkiä tai mitään muutakaan, vaan ihan sanakirjasta löytyvä suomalainen sana, joka on perusmuodossa. 06000-2000 numeroon soittua sitten, kun tiedätte vastauksen kysymykseen. Ja tosiaan hyväntekeväisyysarpajaisethan meillä oli kyseessä. Eli arpajaisten tuotto jäi ihan tänne kotimaahan, eli tosiaan Suomen Reumayhdistykselle menee tuotto tästä, ja tarkemmin ottaen edunsaajana ovat lapset ja nuoret, jotka ovat reumaan sairastuneet. Eli hyvällä asialla ollaan, sen takia sitä paremmalla syyllä soittoa tänne kaivataan.
Eli sattumanvaraisesti yhdistetään sitten arvannostaneita henkilöitä tänne suoraan lähetykseen. Ja heti kun olette soittanut tänne numeroon 06000-2000, niin saatte kuulla, että oletteko voittaneet sitten teidän arvallanne. Muistakaa, että turhia arvanostoja ei meillä ole, koska nämä tuotot menevät hyvään tarkoitukseen. 4 oikeaa vastausta on tullut tähän mennessä. Ja oikein hyviä pelaajia minulla on ollut täällä. Hienosti on mennyt kaikki oikein. Eli suomalainen sana, jossa on toinen kirjain on A ja myöskin viimeinen kirjain on A-kirjain. Pystyriveltä on eliminoitu nämä mustalla olevat kirjaimet täältä, eli I, L, S ja M. Ja kolmannelta pystyriviltä L, I, U ja K. Ja neljänneltä pystyriviltä sitten K, V, N ja S. Nyt odotetaan vastausta 5. sanaan, eli 5. kierros menossa. Tämä vaikeutuu aste asteelta koko ajan. Eli nyt alkaa olla ja haastetta pelissä sen verran, että saa hiukan sitten miettiä jo vastausta. Eli ihan joka sana tähän ei enää käy, missä onkin sitten toinen kirjain A ja viimeinen kirjain A. Eli 5-kirjaiminen suomalainen sana. Kuka tietää vastauksen? Kuka tietää tähän kysymykseen vastauksen? Ottaa esiin puhelimen ja soittaa ruudussa näkyvään numeroon 06000 ja 2000. Oli sinulla sitten käytössä siellä uusi älypuhelin tai vaikka vähän vanhempi puhelin. Voi vaikka olla tämmönen vanhemmanmallinen kotipuhelin tai lankapuhelin, mikäli jollain vielä tämmösiä on käytössä, niin ei muuta kuin näppäilkää ruudussa näkyvä numero. Kuka tietää vastauksen tähän kysymykseen? Eli hyväntekeväisyysarpajaiset on tosiaan kyseessä. Täällä 4. suorassa lähetyksessä teidän kanssanne tänään palas. Ja oikein paljon tervetuloa minunkin puolesta, jos nyt sitten siirryt katsomaan tätä ohjelmaa. Kuka tietää vastauksen? Alkaa olemaan jo aika vaikea ja rupeaa olemaan haastetta sen verran pelissä, kun 4 kysymystä minulla täällä on, johon olen, 4 sanaa oikeita vastauksia tullut tänne. Ja nyt etsitään sitten kuumeisesti sitä 5. Mutta muistakaa, että 5-peli on kyseessä, eli vaikka nyt ei ihan oikein menisi aina se vastaus, niin kuitenkin siirrytään katsomaan, että onko teidän arvallinen voittoa. Eli ihan ei ole välttämättömyys saada sitä oikeita vastausta, mutta kuitenkin olisin erittäin kiitollinen ja olisi mukava, jos saata sitten pelaajia tänne, kellä on oikea vastaus minulle näihin kysymyksiin. Ja muistakaa, ruudulla pyörii myöskin näitä meidän huikeita voittoja, eli yli 17 000 kappaletta on erinäisiä voittoja. Meillä on siellä arvannostanut henkilö puhelimessa. Kuka siellä? No Liisa täällä, hei. Heipä hei, mistä päin soittelet? Lahdesta. No niin, eli Lahdesta soittelet. Ja olisiko oikeaa vastausta antaa minulle kysymykseen? Naama. Naama. Katso taas. Aivan oikein. Eli oikea vastaus, naama. Nyt on 5. vastaus saatu jo. Ja siirrytään sitten katsomaan, että oliko sinun arvollasi voittua. Eli kerrotko minulle numeron 1 ja 24 välillä? 8. 8, joo. Katsotaas. Onneksi olkoon. Oi että. Siellä on nyt voittoa sitten Oral Blue hammasharja, arvo 269 euroa. Onneksi olkoon. Aivan mahtavaa. Onneksi olkoon sitten Lahteen. Nyt tuli aivan huikea voitto. Sitten toivottavasti menee käyttöön. No niin, nyt meillä on sitten 5 oikeaa vastausta. Nyt saatiin kyllä huikea voitto. Mä laitan vähän paksummalle. Eli sieltä tuli oikea vastaus. Naama. Laitetaan vähän paksummalle, niin näkyy sitten varmasti sinne kotistudion puolelle. Eli meillä on oikein hienosti lähtenyt tämä peli käyntiin. Olen saanut 5 oikeaa vastausta. Seuraavaksi laitetaan vähän haastetta peliin.
Eli nyt haluan kuulla kaksi sanaa. Eli seuraava soittaja, kuka soittaa, niin haluan kuulla kaksi vastausta. Nyt on kyllä jonkun verran vaikeampi, eli koko ajan peli vaikeutuu, saadaan haastetta lisää. Nyt on mielenkiinnolla odottelen, että keneltä tämä onnistuu. Nyt on sen verran, alkaa olla jo haastetta pelissä, että täällä on jo viis oikeaa vastausta. Eli etsitään perusmuodossa oleva sana, jonka toinen kirjain on A ja myöskin viimeinen kirjain on A. Pystyriveltä on poissuljettuna nämä kirjaimet, mitkä täällä mustalla näkyy. Mikäli siinä ei tarkasti näy, niin minä luettelen täältä. Eli ensimmäinen pystyrivi, sieltä on eliminoitu pois J-kirjain, L-kirjain, S-kirjain, M- ja N-kirjain. Ja kolmannelta pystyriviltä on sitten eliminoitu pois L-kirjain, I-kirjain, U, K ja A. Ja neljänneltä pystyriviltä K-kirjain, E-kirjain, N-kirjain, S-kirjain ja M-kirjain. Eli aivan oikeita vastauksia olen saanut tänään. Ja meillä on nyt tähän asti jo viisi soittajaa ollut ja jokainen on tiennyt vastauksen, joten aivan mahtavasti on peli lähtenyt meillä käyntiin. Ja hyviä palkintoja on myöskin jaettu. Kaksi viimeistä soittajaa on saanut hienoja palkintoja, hienoja voittoja meiltä. Elikkä äsken lähti Orapuu hammasharja arvoltaan 269 euroa. Ja edellinen voitto oli sitten Sagaforon veitset arvoltaan 40 euroa. Hyväntekeväisyysarpajaiset tosiaan kyseessä. Eli soittamalla numeroon 06000-2000 saatte arvan. Ja välittömästi saatte kuulla, että oletteko voittaneet tällä arvalla. Ja satunnaisesti yhdistetään soittoja sitten tänne meille suoraan lähetykseen. Ja kyseessähän nyt on tämmönen kysymys, jossa etsitään kahta sanaa. Eli nyt tähän asti ollaankin teiltä kysytty yhtä sanaa, jossa on toinen kirjain A ja viimeinen kirjain A. Mutta nyt seuraavaksi haluan kuulla kaksi sanaa. Eli kaksi sanaa, jossa toinen kirjain on A-kirjain ja myöskin viimeinen on A-kirjain. Ja perusmuodossa oleva Suomen sanakirjasta löytyvä sana. Semmoisen haluan kuulla. Eli nyt on sitten haastattaja pelissä sen verran, että nyt joutuu kyllä miettimään jo sanojaan tai vastauksia hyvinkin paljon. Eli on tullut huomattavasti lisää haastetta. Koko ajan kierrokselta vaikeutuu tämä kysymys. Suomalainen sana siis perusmuodossa oleva. Toinen kirjain A:lla ja myöskin viimeinen kirjain A:lla. Jos nyt ei mene oikein tämä vastaus, niin ei haittaa. Siltikin katsotaan, että onko teidän arvollanne tullut voittoa. Eli mitään menetettävää tässä ei kuitenkaan ole. Ja muistakaa, että hyvällä asialla ollaan. Eli hyväntekeväisyysarpajaiset kyseessä. Ja edunsaajana on Suomen Reumayhdistys. Ja tarkemmin ottaen edunsaajana on lapset ja nuoret, jotka tähän reumaan ovat sairastuneet. Eli vaikka et välttämättä haluaisikaan tulla minun kanssani tänne pelaamaan, jota toki toivon, minullakin täällä paljon mukavampaa, kun saadaan soittajia tänne suoraan lähetykseen, niin joka tapauksessa voi ihan tukea hyvää asiaa soittamalla tuohon ruudussa näkyvään numeroon. Viihdepeli kyseessä, joten täysin oikeata vastausta ei teiltä vaadita, mutta olisi kuitenkin kiva, että sieltä ihan tämän pelin etenemisenkin kannalta saadaan oikeita vastauksia teiltä. Jes, kuinka teillä on siellä kotona päivä sujunut? Mitä olette tähän asti tehneet? Onko teillä jotain suunnitelmia sitten loppupäivälle? Oletteko töistä tulossa, töihin menossa tai vapaa päivääkö viettelette siellä? Minä odottelen täällä oikeita vastausta. Eli nyt on mainiosti tullut jo viisi oikeaa vastausta, eli siellä luotellaan nyt vielä läpi. Eli jalka, laiva, sauna, maksa ja naama. Eli viisi perusmuodossa olevaa suomalaista sanaa, jotka on kaikki olleet oikeita vastauksia. Ja jokaisessa vastauksessa on hyvin katsottu myös, että samoja kirjaimia ei pystyriveltä löydy. Eli nämä mustalla tussilla olevat kirjaimet täältä on eliminoitu näiltä muilta riveiltä.
Eli näitä ei saa sitten näissä muissa vastauksia olla, näitä samoja kirjaimia, mitä täällä on. Eli ensimmäinen pystyrivi, kolmas pystyrivi ja neljäs pystyrivi, niin näitä samoja yllä olevia kirjaimia ei sitten saa olla samoja, mitä tähän asti näissä muissa sanoissa on ollut. Saataisiko me sieltä soittaja linjoille, kuka tietää vastauksen tähän? Jos tiedät vastauksen tähän, niin soita ruudussa on näkyvään numero 06000-2000. Ja yksi soitto, yksi puhelu on 5 €. Ja muistakaa, että hyvällä asialla ollaan. Eli hyväntekeväisyysarpajaiset kyseessä. Yksi soitto on yksi arpa. Edunsaajana tosiaan oli Suomen Reumayhdistys ja lapset ja nuoret, jotka ovat reumaan sairastuneet, niin saavat sitten edun tästä. Mahtavasti tähän asti mennyt ja huikeita palkintoja on jaettu jo. Eli Sagaform veitset ja hammasharja oli sitten viimeisin voitto, joka jaettiin. Mahtavasti on tiedetty vastauksia tähän asti. Mutta kuka tietää kysymyksen seuraavaan vastauksiin, eli nyt odotetaan 6. ja 7. vastausta, eli nyt haluan kuulla 2 vastausta. Kuka tietää 2 vastausta? Perusmuodossa oleva suomalainen sana. Kyllä minä uskon, että joku siellä ruudun toisella puolella tietää vastauksen tähän. Eli nyt vaan rohkeasti puhelua tänne ruudussa näkyvään numeroon, niin päästään sitten rupattelemaan ja katsotaan, että onko sinun arvallasi tullut voittoa. Eli onko voittoa osunut teidän arvallanne? Nyt vaan rohkeasti puhelinta kotikatsomoissa käteen, niin katsotaan sitten, että minkälaisia voittoja täältä teille saadaan jaettua. Meillä oli siis päävoittona Nissan Qashqai Crossover, aivan mahtava auto. Ja sitten toisena päävoittona meillä on 10 000 euron maksukortti. Ja tämän maksukortinhan voit käyttää haluamallasi tavalla. Eli mitenkään sitä ei ole rajoitettu. Mitä tekisit 10 000 eurolla? Voi että, minä varmaan lähtisin kyllä tässä vaiheessa johonkin ulkomaanreissulle pidemmäksi ajaksi. Pidempi ulkomaanreissu ja varmasti jonkin verran siitä sitten laitettaisiin säästöönkin. Mutta olisi aivan mahtavaa päästä tuulettumaan johonkin pidemmälle ulkomaille. Pidempi ulkomaanreissu. Ja maksukorttejahan meillä oli ihan tuolta 10 € 10 000 € asti. Ja paljon muitakin palkintoja meillä tässä on. Eli ruudulla pyörii näitä meidän päävoittoja tosiaan. Ja sieltä sitten on mahdollista tähän ruudussa näkyvään numeroon soittamalla näitä voittoja lunastaa. Edelleenkin odottelen henkilöä, kuka tietää vastauksen. Eli suomalainen sana, perusmuodossa oleva sana, jonka toinen kirjain on A ja myöskin viimeinen kirjain on A. Ihan varmasti joku siellä kotikatsomoissa tietää vastauksen tähän. Sitten vaan rohkeasti soittaa heti, kun muistuu mieleen, että mikähän tämä voisi olla. Pystyriveltä on eliminoitu mustalla tussilla olevat sanat, eli niitä ei näihin seuraaviin vastauksiin saa olla. Eli pyytäisin 2 kappaletta sanoja. Eli tähän asti on pyydetty vain yksi kappale, mutta nyt lisätään huomattavasti haastetta. Eli nyt saa sitten miettiä ihan tosissaan, että mikä olisi suomalainen perusmuodossa oleva sana, jossa toinen kirjain on A ja myöskin viimeinen kirjain on A. Ja samoja kirjaimia ei saa käyttää, mitä ylemmillä pystyriveillä on ollut. Nyt odotetaan soittoja, kukahan sieltä tietää vastauksen tähän. Aivan varmasti joku tietää. Jos et itse tiedä, niin sitten voit myöskin kysyä ystävältä tai naapurilta tai ketä siellä lähistöllä niin sitten sattuu olemaan. Joku sukulainen, vaikka puoliso tai aviomies tai kuka tahansa. Tyttöystävä, poikaystävä, ihan sama vaikka naapuri sieltä, jos ei muuta löydy.
Eli soittamalla numero 06000-2000 osallistut hyvän tekeväisyysarpajaisiin. 5 € on yksi soitto ja yksi soitto on yksi arpa. Mitä enemmän arpoja ostat, niin sitä suurempi mahdollisuus sinulla on voittaa huikeita voittoja. Eli meillähän on täällä tosiaan päävoittona. Päävoittona on Nissan Qashqai Crossover, eli aivan mahtava auto. Jos olisin autoa itse vailla tällä hetkellä, niin olisi hyvin iloinen voittaessani tämänlaisen voiton. Toisena päävoittona oli 10 000 € maksukortti. Maksukorttejahan voit käyttää haluamallasi tavalla. Ja niitä on meillä eri suuruisia 10 eurosta 10 000 €. Joka tapauksessa hyviä vastauksia olen tähän asti saanut, eli jokainen vastaus on ollut oikea. Jokainen vastaus on ollut oikea ja yksinkertainen pelihän tämä ei ole. Eli siinä mielessä on haastetta paljon, että perusmuodossa oleva suomalainen sana täytyy olla toinen kirjain A-kirjain ja viimeinen kirjain A-kirjain. Ja joka kierrokseltahan tämä peli vaikeutuu. Eli eliminoidaan pois sitten pystyriveltä nämä ylempänä olevat kirjaimet. Eli samoja kirjaimia ei saa käyttää. Jos meillä on uusia katsoja tullut linjoille sinne ruudun toiselle puolelle, niin kerrataan vielä tarkemmin tämä, eli mitä etsitään. Eli A-kirjain toisena kirjaimena ja viimeisenä kirjaimena. Ja sitten tähän asti on käytetty ensimmäisellä pystyrivillä J-kirjain, L-kirjain, S-kirjain, M-kirjain ja N-kirjain. Eli näitä samoja kirjaimia ei saisi ensimmäisellä pystyrivillä sitten olla enää. Ja kolmannella pystyrivillä on sitten, eli kaikki nämä mitä ovat mustalla, niin näitä ei saa sitten alempana käyttää. Luetellaan vielä läpi tästä, eli L, I, U, K ja A-kirjain. Ja neljännellä pystyrivillä on K-kirjain, D-kirjain, N-kirjain, S-kirjain ja M-kirjain. Eli nyt seuraavana kyseessä siis haluan kuulla 2 suomalaista sanaa, perusmuodossa olevaa sanaa, joita ei ensinnäkään ole täällä jo aikaisemmin lueteltu. Ja samoja kirjaimia ei saa käyttää, mitä ylemmillä pystyriveillä sitten on. Eli 2 kappaletta haluan kuulla. Tähän asti olen kuullut 1 kappaleen. Ja aivan mahtavasti on jokainen tiennyt oikean vastauksen. Mutta nyt haluaisin kuulla teiltä 2 kappaletta. Ja olen jo hetken aikaa tässä odotellut seuraavaa soittajaa. Eli ei muuta kuin soittoa numero 06000-2000, kun tiedät oikean vastauksen. Mahtavia voittojahan meillä on täällä jaossa. Eli päävoittona on Nissan Qashqai Crossover auto ja 10 000 € maksukortti. Ja maksukorttejahan on eri suuruisia ja ne voit käyttää haluamallasi tavalla sitten. Ja täällähän meillä pyörii sitten ruudun vasemmalla puolella nämä päävoitot. Eli sieltä voitte sitten katsoa ja peliohjeet pyörii koko ajan myöskin ruudun alareunassa. Nyt ollaan jo odoteltu Tovi seuraavaa soittajaa. Saataisko me sieltä pikkuhiljaa oikea vastaus linjoille? Muistakaa, että vihrepeli on kyseessä, eli tämä ei niin vakavaa ole, vaikka oikea vastaus ei sieltä löytyisikään. Eli vaikka et nyt tietäiskään tällä kertaa oikeaa vastausta, niin silti kannattaa soittaa ruudussa näkyvään numeroon. Satunnaisjärjestyksessä otetaan arvanostaneita henkilöitä sitten tähän suoraan lähetykseen mukaan ja katsotaan tässä, että onko teidän arvallanne sitten voittoa. Tähän asti olen saanut hyviä voittoja sitten jakaa eteenpäin, eli edellinen soittaja sai sieltä 269 € sähköhammasharjan ja sitä edeltävä voitto oli sitten 40 € Sagaform veitset. Eli oikein paljon onnea vielä edellisille soittajille, arvanostaneille henkilöille ja toivottavasti menee hyvään käyttöön ja hyvään tarkoitukseen sitten teille nämä voitot. Edelleen kysytään suomalaista perusmuodossa olevaa sanaa, jonka toinen kirjain on A-kirja ja myöskin viimeinen kirjain alkaa A:lla. Tai siis päättyy A:han. Ja pystyriveltä mustalla tussilla
kirjoitetut kirjaimet, niin nämä on eliminoitu pois. Eli näitä ei enää, samoja kirjaimia enää näillä alemmilla riveillä saa enää käyttää. Peli on vaikeutunut ja nyt on kyllä haaste tullut sen verran rutkasti lisää, että ymmärrän kyllä, minkä takia nyt ei soittaja vielä ole tullut suoraan lähetykseen, mutta toivottavasti joku keksi sitten ratkaisun tähän. Muistakaa, että voitte kysyä tähän neuvoa vaikka ystävältänne tai naapuriltanne tai ihan keneltä tahansa tutultanne, jos ette itse tiedä. Viihdepeli on kyseessä siis. Eli vaikka ei oikeita vastausta tulisi tällä kertaa, niin silti katsotaan, että onko teidän arvallanne tullut voittoa. Eli soittoa numero on 06000-2000. Hyvän tekeväisyysarpajaiset kyseessä. Ja tuottohan pysyy ihan täällä meillä kotimaassa. Ja tuen saajana on Suomen Reumayhdistys ja tarkemmin ottaen lapset ja nuoret, ketkä tähän reumaan ovat sairastuneet, niin heille tämä tuki sitten luovutetaan. Hyvällä asialla ollaan, muistakaa tukea hyvää asiaa. Vaikka että tänne suoraan lähetykseen kanssa niin haluaisi tulla, niin siltikin voi soittaa numeroon 06000-2000 ja tukea hyvää asiaa. Mutta edelleen odotan. Nyt on 5 oikeaa vastausta tänne tullut. Eli täällä on nyt tullut vastauksia jalka, laiva, sauna, maksa ja naama. Varmasti kaikille tuttuja sanoja. Ihan yksinkertaisia suomalaisia sanoja kyseessä. Ja nyt jos joku syyslomaa viettää, niin onko joku sitten laivareissua? Tuli tuosta laivasanasta mieleen, niin onko laivareissua tehnyt tai onko laivareissua suunnitellut tälle syyslomalle? Koska olet viimeksi laivareissulla käynyt? Itse en edes muista, että koska on viimeksi laivalla ollut. Varmaan korkea aika olisi lähiaikoina sitten vierailla, koska voi olla, että viime reissusta taitaa olla useampi vuosi jo. Ja mukavaahan laivalla aina on, eli olit sitten menossa Tallinnan risteilylle tai Tukholman risteilylle. Ja tähän sitten. Anteeksi, nyt ei tussi oikein näy. Eli 6. ja 7. vastaus. Eli nyt haluan kaksi vastausta sitten tähän. Eli näihin kahteen en halua enää, kahteen viimeiseen riviin ei tule enää vastauksia. Eli pelkästään kaksi sanaa haluan kuulla teiltä. Seuraava soittaja, kuka tietää kaksi oikeaa sanaa tähän, jossa toinen kirjain on A-kirjain ja viimeinen kirjain on A-kirjain. Soittaa numeroon 06000-2000. Eli kaksi sanaa pelkästään. Tiedän, että ei ole helppo, mutta koittakaa miettiä, mikähän tämä sana voisi olla. Eli haastetta on ollut. Eli joka tapauksessa oikeita vastauksia on tullut 5 kappaletta jo. 5 kappaletta on tullut oikeita vastauksia. Ja muistakaa, että pystyriveillä ei samoja kirjaimia saisi enää olla. Eli nämä, mitkä on mustalla tussilla kirjoitettu sinne. Ensimmäisellä rivillä on J-kirjain, L-kirjain, S-kirjain, M-kirjain ja N-kirjain. Kolmannella pystyrivillä L, I, U, K, A. Ja neljännellä on K, B, N, S ja M-kirjain. Näitä ei enää näihin seuraavaan kahteen saisi käyttää. Eli samoja kirjaimia ei pystyriveillä saa olla. Mutta suomalaista perusmuodosta olevaa sanaa etsitään. Jokainen varmaan miettii, siellä on miettinyt kotona. Meillä on ollut paljon aikaa siellä miettiä oikeaa vastauksia. Ja pikkuhiljaa haluaisin kuulla sieltä sitten niitä oikeita vastauksia. Muistakaa, että viihdepeli kyseessä. Eli vaikka ei oikeita vastausta sieltä tulisikaan, niin siltikin katsotaan, että onko teidän arvallanne tullut voittoa. 06000-2000 siis numero, joihin soittoja edelleen odotetaan ja hyväntekeväisyysarpajaiset on kyseessä.
muistakaa olla aktiivisia ja tukea hyvää asiaa. Eli tuotothan jää ihan tänne kotimaahan ja reumayhdistys on edunsaajana sitten meillä. Eli lapset ja nuoret, ketkä tähän reumaan on sairastuneet, niin heitä tässä asialla tässä sitten tuetaan. Kaksi sanaa. Eli seuraavalta soittajalta odotan kaksi sanaa. Suomalainen sana, perusmuodossa oleva sana. Kuka tietää vastauksen? Tässä on varmasti jo haastetta tullut. Eli enää ei pelata näitä kaikkia rivejä. Eli nämä onkin täältä yliviivattu. Mutta seuraavalta soittajalta odotan kaksi vastausta. Kuka tietää nämä kaksi sanaa? Haastetta on, ei ole helppoa, mutta tässä on ollut kyllä aikaa miettiä. Kuka tietää? Puhelinta käteen siellä kotikatsomoissa, jos tiedätte vastauksen tähän kysymykseen. Meillähän on huikeita voittoja jaossa. Eli tuossa ruudun alareunossahan pyörii meidän päävoitot. Ja joka tapauksessa, kun tänne soittelet, niin varmasti sinäkin lähdet niitä päävoittoja tavoittelemaan. Päävoittonahan meillä on Nissan Qashqai. Eli Nissan Qashqai Crossover auto, mikä on aivan huikea auto. Ja maksukorttina 10 000 euron arvoinen maksukortti, jonka voit sitten haluamallisi tavalla käyttää. Pienempiä palkintojahan meillä toki löytyy, eli yhteensä näitä pikavoittoja löytyy yli 17 000 kappaletta. Yhteisarvoltaan yli 500 000 euroa, eli paljon on voittoja jaossa. Kuka haluaa olla osallinen näitä voittoja, niin hän voi sitten soitella numeroon 06000-2000. Okei, eli tehdään nyt tämmönen homma, eli vaikka ei nyt sitten kahta vastausta olisi antaa minulle, niin helpotetaan vähän tätä, että saadaan nyt lopulta vihdoin ja viimein joku soittaja sinne, niin yksi vastaus riittää myös. Eli ei tarvitse kahta vastausta, vaan yksi vastaus riittää. Helpotettiin nyt peliä sen verran, että nyt pikkuhiljaa odottaisin sieltä soittajia tänne suoraan lähetykseen. Eli muistakaa soittaa numero 06000-2000 ja sitä kautta sitten yhdistetään arvanostaneita henkilöitä satunnaisjärjestyksessä. Eli tänne suoraan lähetykseen. Suorassa lähetyksessä kerrotte minulle vastauksen, mielellään oikean vastauksen, niin katsotaan sitten, onko teidän arvallanne voittoa. Mikäli ei oikeaa vastausta tule, niin ei haittaa, että me ei niin tarkkaa ole, koska kyseessä on tosiaan viihdepeli. Eli joka tapauksessa katsotaan, onko teidän arvallanne sitten voittoa. Eli kerrotte minulle numeron 1-24, eli siltä väliltä yksi numero, vain yksi numero, ja katsotaan, onko tullut sitten voittoa teidän arvallanne. 5 vastausta olen saanut tähän asti, eli jalka, laiva, sauna, maksa ja naama. Kaikille tuttuja sanoja ovat, mutta kuka tietää vastauksen seuraavaan kysymykseen? Eli nyt 6. rivi menossa jo, ja koko ajan on peli vaikeutunut. Aste asteelta peli vaikeutuu, ja sitä kautta sitten on haastetta tullut lisää, mutta mahtavia pelaajia minulla on täällä tänään ollut. Eli kaikki on tiennyt oikean vastauksen. Eli helpotettiin peliä sen verran, että äsken kysyttiin 2 oikeaa vastausta. Eli olisin halunnut kuulla kerralla seuraavalta soittajalta 2 vastausta, mutta koska en ole saanut sitä tähän asti, niin nyt riittää yksi oikea vastaus. Eli suomalainen perusmuodossa oleva sana, toinen kirjain A ja myöskin viimeinen kirjain A. Nyt ollaan kuitenkin viimeisissä minuuteissa, että jos joku tietää yhden sanan, niin se riittää minulle tällä kertaa. Mutta toki olisi mahtavaa, jos saisin 2 oikeaa vastausta. Ja muistakaa, että tätä ihan koko riviä ei mennä loppuun asti. Eli tähän on tämmönen X vedetty sitten viimeiselle 2 riville, niin siihen ei tule vastausta. Eli semmoisen helpotuksen teille nyt annan, että yksi oikea vastaus riittää tällä kertaa.
äskehän kahta vastausta odottelin, mutta ei nyt näyttänyt tulevan sitten sopivaa henkilöä, kuka tänne olisi soittanut ja antanut minulle oikean vastauksen. Suomalainen sana, perusmuodossa oleva sana, toinen kirjain A ja viimeinen kirjain A. Tässä on tullut jo useampi oikea vastaus. Koittakaa. Eli jos joku tietää yhden oikean vastauksen, niin se riittää tässä vaiheessa. Olen iloinen kuullessani yhdenkin oikean vastauksen, mutta jos joku tietää kaksi vastausta, kaksi kappaletta oikeita vastauksia, niin se olisi oikein hyvä. Se olisi vielä parempi, koska sitä tässä nyt on kysytty joka tapauksessa. Eli kaksi oikeaa vastausta olisi mahtavaa, mutta yksikin riittää tässä vaiheessa. Muistakaa, viihdepeli tosiaan kyseessä, eli vaikka nyt se sinun vastauksesi ei olisi täysin oikea, tai pystyriveillä on käytetty niitä samoja kirjaimia, niin siltikin katsotaan, että onko sinun arvallisi tullut voittoa. Voittojahan meillä on paljon, eli yli 17 000 kappaletta erilaisia voittoja on tarjolla. Päävoittona on Nissan Qashqai ja maksukorttien puolelta sitten 10 000 euron maksukortti. Maksukortteja on 10 eurosta 10 000 euroon ja kaikkea siltä väliltä on 100 euroa, 200 euroa ja 500 euroa ja 1000 euroa. Ja päävoittona sitten maksukorttien puolelta 10 000 euroa. 10 000 euroa, se on kyllä semmoinen summa, että sillä saa ostettua vaikka ja mitä. Se voi käyttää haluamallaan tavalla, eli sitä ei ole sidottu mihinkään, että mitenkä sinä sen käytät. Nyt aletaan viettämään viimeisiä minuutteja, joten pyytäisin siellä ruudun toisella puolella oikeaa vastausta tähän kysymykseen. Suomalainen perusmuodossa oleva sana, toinen kirjain A ja viimeinen kirjain A. Kuka tietää vastauksen? Paras olisi saada sitten kaksi. Jos joku tietää kaksi sanaa, niin se olisi oikein mieluisaa minulle, mutta tehdään nyt tämmönen helpotus. Eli vähän helpotetaan peliä sen verran, että yksikin oikea vastaus minulle riittää. Kuka tietää? Täällä on ollut jo hyviä vastauksia tähän asti ja hyviä pelaajia minulla on tänään ollut liikenteessä. Myöskin mahtavia voittoja on tänään jaettu, eli Oral Blue hammasharja arvoltaan 269 euroa lähti sinne viimeisimpänä. Ja sitä edellinen henkilö sai sitten 40 euron Sagaporn veitset. Eli hyviä voittoja on jo tänään jaettu, mutta edelleen odotan sinun soittuasi siellä ruudun toisella puolella. Kuka tiedät vastauksen tähän kysymykseen? Eli suomalainen perusmuodossa oleva sana, toinen kirjain on A ja viimeinen kirjain on A. Kuka tietää? Mustalla tussilla olevia kirjaimia ei näihin alempiin riveihin enää. Anteeksi, mustalla tussilla olevia kirjaimia, joita täällä pystyriveillä on, niin näitä ei saisi enää sitten toistaa täällä. Eli täällä on mahtavasti annettu eri vastauksia, joissa on pystyriveillä eri kirjaimia, eli jokainen tähän asti on ollut oikea. Kuka tietää vastauksen? Soittaa numero 06000-2000 ja tulee... Siellä meillä on arvannustanut henkilö. Kukas siellä? Aulis. Heipä hei Aulis. Mistäs päin soittelet? Tervehdys. Mitä? Mistäs päin soittelet Aulis? Helsingistä. Joo, mahtavaa. Maunnevalta. Olisiko sinulla minulle oikeita vastausta? Minä päätin, että se on ranta. Ranta? Joo. Katso taas. Eli ranta, ja oliko toinen vielä? Helsingistä. Maunnevalta. Joo, okei. Ranta on aivan oikea vastaus. Kerrotko minulle numeron 1 ja 24 väliltä, niin katsotaan, onko sinun arvallasi sitten voittoa. Eli yksi numero 1 ja 24 väliltä. Se on 15. 15. Pidetään peukut pystyssä.